Moikka, oon Iiris Ylikaatiala, 19-vuotias ja asun Ähtärissä. Oon Miss Hämeenlinna 2017. Kaksi, Iiris Ylikaatiala! Iiris Ylikaatiala on uusi Miss Hämeenlinna 2017, äärimmäisen jännittävä finaali. Miss Hämeenlinna voiton jälkeen on ollut aivan uskomattomat fiilikset ja tosi onnellinen ja kiitollinen olo. Haluaisin kiittää kaikkia yhteistyökumppaneita, Studio Facea, Hämeenlinna-kisan organisaatiota ja läheisiä ihmisiä. Miss Hämeenlinna-kiertueella parasta oli vierailla ainakin Mutkunmäen alpakkatilalla, sillä rakastan eläimiä ja ponit oli tosi söpöjä. Miss Hämeenlinna-voiton jälkeen odotan erilaisia edustustehtäviä ja työskentelyä mahdollisesti yhteistyökumppaneiden kanssa. Kiertueella taas parasta oli tyttöjen välinen hyvä yhteishenki ja oli sellainen kannustava ilmapiiri koko ajan. On kunnia päästä edustamaan ensimmäisenä Miss Hämeenlinnana.